Mä oon Marikki Virtanen, 18-vuotias kotkalainen. Opiskelen Kotkan Lyseossa ja sen lisäksi mulla on oma valokuvausyritys. Valokuvaus on mulle tosi sellainen niin kuin luova tapa ilmaista itseäni, että mä pystyn sen kautta jotenkin unohtamaan kaikki muut huolet ja sit vaan keskittymään just siihen valokuvaukseen. Ja se fiilis, minkä tuottaa asiakkaille, kun on saanut hyvät kuvat, on tosi mahtavaa. Ysiluokkaan saakka mä oon vihannut oikeastaan yrittäjyyttä ja saanut yrittäjyydestä tosi negatiivisen kuvan. Mut sit lukiossa tarjottiin NY-kursseja ja sitten lähin kavereitten matkassa NY24H-leirille. Ja siitä sitten jäin samalle polulle ja nykyään oon ollut ohjaajana niillä leireillä. Ja lisäksi on nyt 2 kertaa käynyt vuosi yrittäjänä kurssin. NY-ohjelmien kautta mä oikeastaan tosi sulavasti siirryin sit valokuvauksen saralla toiminimiyrittäjäksi. Se jotenkin tuntui tosi luontevalta, että NY-vuosi antoi mulle sellaisen tukevan pohjan ja sellaisen varman pohjan, että miten yritystoiminnat pyörii. Ja sit siitä oli helppo ottaa seuraava iso askel. Nykyään mä tosiaan toimin myös NY-alumnina ja lähettiläänä ja sen kautta mä oon päässyt kertomaan mun omaa yrittäjyystarinaa muille nuorille ja se on tosi huikeeta, kun pääsee innostamaan muita nuoria omalla tarinalla. Mä suosittelisin NY-ohjelmia ihan pelkästään sen kokemuksen kautta, minkä siitä saa, että on se sitten positiivinen tai negatiivinen kokemus, se kokemus kasvattaa ja siitä saa sitten tietoa ehkä, että mitä haluaa tai mitä ei ainakaan halua tehdä tulevaisuudessa ja siitä oppii huimasta kaikkia työelämätaitoja, mistä tulee olemaan tulevaisuudessa varmasti hyötyä.